tässä keskiviikko. Otetaan tosta pieni pikkusen koneen volyymeja, että kolmattu maa. Ennen me oltiin täällä etsimässä reittiä johonkin. Medipakki, mitä mä jäin huomaamatta. Ei käyty. En nyt tuolla. Kranit. Anna mies. Kato vähän niiskuttella tuolla. Mä oon vähän semmonen olo, että nuha on salpeissa. Tuli tossa viikolla, kun löytyy kaverille tässä mekillä. Ja siellä sit varmaan tuli vilustettu vähän. Sinne ei nyt maha minkään. Eteenpäin. Mitä on? Nyt kertaa Nyt on muukko. Nyt on näin. Oho! Nyt on näin. Aika paljon. Tämä on moni kyky on tässä. Nyt päästä. Nyt täällä on tuo.
出てくる。Acabar el año. Nem vemos por aqui. Давай. Пикабу. I got you, let's go. Okay, too far, I don't want to jump.
Mire, pues, ¿quién va a ser libre? Por el lado. Ahora voy a cortar el vivo. Is that a lisää helaa, se on aina hyvä. Tuohon käytiin. Oli myös hyvin, koska muuttuu kuitenkin. Okei. Nyt se jättää. You're not one of them. I've pretty much given up on being rescued. Thank God she's okay. Give her a comlink. Hello? Miss Wade, we're gonna get you out of there, but you're gonna have to move quickly. I need to get to my dad. Where is he? Some kind of classified facility. I've never heard of it. There isn't even a street address, just UTM coordinates. The entrances are all hidden, but I have passcodes. Looks like I've already got the data. First things first, get to the roof. The heli's on the way. You mean a helicopter? Can we drive instead? My car's downstairs in the parking garage. What, are you afraid of flying? Kind of. Trust me, you're safer in the air. Yeah, right. Yeah.
No way. I'm not going anywhere until I know he's okay. Annapa muuta kuule. Täällä on paljon ollut mahiksi, joka on hienosti. Thank you.